tervehdysrakkaat Backstage-ohjelman ystävät. Tällä hetkellä me ollaan täällä Tavastia-klubilla. Tää on ihan tyhjä vielä, täällä ei oikein näy ketään. Negative, tamperelainen glamrock-yhtye soittaa täällä tänään ja me Backstagen kanssa päästään sitten poikien mukaan. Negative julkaisi kesäkuun alussa uuden Neon-nimisen albumin ja kysellään vähän tuosta albumista. Mä kuuntelin sitä tänään ja eilen ahkerasti ja äärimmäisen hyvä albumi. Se on nimittäin nauhoitettu Los Angelesissä. Jonnea haastellaan ihan hetken päästä ja toivottavasti muitakin poikia päästään jututtamaan. Tervetuloa taas messiin. Yes. Hei! Moi! Te olette tässä venailemassa ilmeisesti Negativea. Joo, kyllä. Tässä on niin kuin, näkyy peittoja ja makuupusseja. Kauan te olette tässä ollut? No, 8 tuntia. Ei, 8 tuntia. Ja vielä on 2 jäljellä. Eikö se ole vähän kylmä? On. Monella keikalla te olette sitten ollut niin kuin Negativen keikalla elämän aikana. Olette sitä laskenut koskaan? Joo. Mulla on niin kuin tänään tästä vastiaan 40. Juhlakeikka siis. Kyllä. Mulla tulee 63. Herra isä sentään. 52. Perästä kuuluu. Mikä tekee sit Negativesta niin hyvän bändin, että te jaksatte niinku keikka toisensa jälkeen tulla katsomaan poikia? No ne biisit tietysti ja sit itse bändin jäsenet, että ne on mun mielestä aika silleen niinku huomaavaisia faneja kohtaan. Ja the live show. Tää on bändi, joka syttyy lavalla. Niin. Vetää mukaansa ja siihen jää todellakin koukkuun. Ja paranee vanhetessaan. Nuoria poika. Jonne ilmeisesti täytti 3 päivää sitten, sanoi, että täytti 27, että nuori poikahan se vieläkin. Kiitoksia teille tytöt. Hei, teidän nimet. Elina. Satu. Jenna. Kiitos. Täällä näyttää todella tyhjältä tällä hetkellä. Soundcheck ilmeisesti joskus 6 maissa, kello on ihan kohta 5. No niin, siellä Jonne onkin siinä valmiina. Kohta haastellaan Jonnea. Poillahan sattui tuossa, Antti kertoi äsken, että poilla sattui hassu bussi-insidentti, eli ja bussissa hajos matkalla tänne ja uutta on tulossa sitten vasta yöllä, että ja ilmeisesti ovat kipeänä, että ei pääse nukkumaan tässä välissä. Aika ihanaa. Onko teidän settilista jo niin kuin valmiina? Keikalle. Niin. Kuka se yleensä muuten tekee? En mä tiedä, mutta veikkaan, että no tässä just ihastellaan, kun tässä on tämmöinen fanin tekemä toivelista. Toi Mimmi on ollut kaikilla meidän keikoilla nyt, vittu montako vuotta se oli. Se lykkäsi tämmösen niin kuin listan, minkä on siis Dream Set, eli hänen niin kuin, mikä olisi unelmien lista, jossa se saisi yksin päättää oman niin kuin, täysin yksivaltaisuuden mielensä mukaan. Niin se antoi lykkäsi tämmösen, tässä on 18 biisiä. Settilista tässä on niin kuin valmis periaatteessa. No periaatteessahan tässä olisi, mutta sitten katsotaan, että täältä löytyy tommosia biisejäkin ekan levyn, kuten Last Hero, jota ei ole soitettu vuosiin, jota kukaan ei varmaan edes osaa. Sitten tuolta löytyy, kato, Pink Floydin coveriakin välistä. Mutta se on ollut, Jonne sitä joskus soitti, kato, Raapi Akkarilla yksi. Se soitti ja veti akustista ja veti sitä pikkupätkän. Mutta niin, kuka tekee yleensä yhdessä? Mennään niin kuin ihan vaan. Ei ole mitään yksinvaltiasta sitten. Ei ole. Että ne, mitä Sakki niin kuin muistaa ja osaa, niin niitä yritetään raapia kasaa. Huomasit, että siellä oli ulkona jo niinku porukkaa vilttiekaa venailemassa. Kuinka yleistä tää on? No, se melko yleistä. Että, niin. Sääliks käy kuin 100. Ei niitä pitäisi sääliä, vaan se on päinvastoin hyvä asia ja kunnia asia. Ne tekevät sen omasta tahdosta ja minä ymmärrän sitä täysin. Muistan itsekin, kun pääsin ekalla Metallica-keikalle, niin ensin siis Ruisrockissa, tosin oli kesä, mutta ihan sama vaikka olisi ollut talvikin, niin olisin tehnyt saman. Eli juoksin ensin, menin Turkuun. Odottelin 8 tuntia, että aukeaa ne portit. Niin 8 tuntia siinä. Sitten kun ne portit aukesi, niin juoksin sinne etureviin, jonka jälkeen otin turva-aidasta kiinni ja odotin 9 tuntia siinä. Käymättä siis kusella tai paskalla tai syömässä tai juomassa tai missään kertaakaan, kunnes tuli Metallica. Ja olisin tehnyt saman ihan tuosta vaan talvellakin. Ja minä koin olevani se voittaja. En ole kyllä jonottanut tolla tavalla ikinä mihinkään. Pakko myöntää. Mikä se bändi voisi olla, jos niinku johon voisit sitten yöpyä makuupussissa. Onko sellaista bändiä? No, sanotaan, jos alkuperäinen Guns N' Roses tulisi alkuperäisessä kokoonpanossa, niin ehkä sitten. Joo. Meillä on itse asiassa kohta varmaan Jonne tuolla haastiksessa. Pitäisiköhän meidän siirtyä? Missäköhän se tehtäisiin? Työ ette tiedä mitään. En tiedä, jos mä olen tuossa syö. Siellä on, kato, Elvistä löytyy.
Amerikan lippua, onkohan sen takia, että kun pojat siellä kävivät vääntämässä tämän uuden albumin, en tiedä. Onko sinä mukaan negatiivinen? Nyt mua alkoi pelottaa. Se on jotain kalloja. Ne varmaan ehkä sit loistaa. Ihan oikeet luuranka. Älä pelottele minua. Sitten jotain valomiekkoja. Siis... Tää show on niinku pakko nähdä. Tervehdys! No niinkö. Missäs me juteltas? Ja. Backstagelle taas päästään. Aika hurjaa. Teillä on kaikki omat rekvisiitat ja systeemit messissä. Valomiekat ja hässäkät. Se on hienoja. On. Kenen pyllystä noi on revitty? Jonkun strutsiin? No, meidän pyllystä vuodelta 2003. Niin. Ja valomiekkoja löytyy. Täällä on kato backline-huoltoa vaihdettu just Herra isä. Vaihdettiin pattereita näihin. Nämä tulee sitten tälle lavalle. Nämä on eri värisiä kaikkea. Se on hienoa. Ootko Star Wars-fani? En ole fani, mutta noi on sieltä Universal Studiolta, kun me oltiin tekemään levyä. Niin. Sitten hommattiin. Siis tieskö ne, että te otatte ne vai onko se niinku vaan niinku kadonnut sieltä? Ei, kun siis mä ostin näitä. Nää on ihan hankittu. Ja noi on vartavasti studion vieressä, eli semmonen armenialainen pariskunta vanhempi piti semmoista kukkaputiikkia. Niin mä näin noin siellä näyteikkunalla, niin noi tulee sitten lavalle. Aluksi ne viihdyttää meitä täällä ennen keikkaa ja sitten tulee lavalle. Alright. Tervehdys Jonne. Mikäs on meininki, syksy on saapunut? No kiitos. Terve vaan ja ihan hyvä fiilis. Ollaan paljon kierretty kotimaata ja promottu levyä ympäri ämpäri ja levy on nyt kaupoissa. Ja siinähän se menee. Kierto on päällä. Mm. Ensi viikolla mennään Venäjälle, Pietari, Moskova ja sitten Saksan maata. Ja tammikuussa jatkuu sitten muille maille. Siellä on muut jo itse asiassa syö näköjään. Mä päästän sut ihan kohta. Ei mitään, kato. Ei tässä pysyy linjat. Kuuntelin tuossa eilen ja tänään koko päivän teidän uutta levyä, joka tuli, oliko se nyt sitten kesäkuun alussa, Neon. Ja nauhoittelitte sitä Los Angelesissa. Miksi ihmeessä? No me haluttiin vähän kokeilla jotain uutta. Me ollaan 4 levyä tehty Suomessa tai oltiin siinä vaiheessa. Sitten me sainattiin itsemme Warner Musicille ja sitä ennen me oltiin toimittu niin kuin mun isoveljen levyyhtiöllä Hype Recordsilla ja se oli ollut enemmänkin sit semmoista niin kuin pienempi levyyhtiö, niin totta kai on sitten niin kuin toi budjetikin sitten pienempiä. Että me ollaan nyt kuitenkin aika paljon pörrätty ympäri ämpäriä bändin kanssa niin kuin vuositolkulla, että sinänsä toi matkustaminen ei ole kauhean uutta. Mutta se oli uutta, että tehdään levyä jossain muualla, että ei ole ne arkiset asiat mielessä. Tuommoiset kaikki laskut ja arkiset murheet oli pois. Millaista hommaa sitten oli se tekeminen siellä? Että teitte levyä studiossa, mutta päästikö sitä yhtään niin kuin vapaalle? Kyllä, niin kuin mä näytin nämä miakat, pakko ottaa taas. Nämä on niin mahtavia. Siis ei ääntä kuitenkaan. Ei lähde, mutta siellä oli niitäkin miekkoja, mutta kato, nämä on lavarekvisiitaksi hommattu. Siis me kierreltiin siellä, totta kai siellä tuli pyörittyä kaikki nämä Rainbowt ja muut, että meillä oli levyyhtiö palaveria ja illallista sitten siellä. Ja eri näissä kierreltiin sitten nämä legendaariset Whisky ja Go-Go't ja Rocksit läpi ja ekona iltoina ympäri ämpäri. Tulis mitään rokkitähtiä vastaan siellä? No... Oman elämänsä rocktähti Ron Jeremy söi pizzaa siinä viereisessä pöydässä, kun meillä oli palaveri menossa levyyhtiön kanssa. Et se oli hauska, siinä oli 8 pimua ympärillä ja ne syötti sitten. Ron istui siellä pöydän päässä tällä ja siellä oli koko komeudessa. Mutta kuuluuko se sitten siellä sun mielestä siinä lopullisessa levyssä, että se on niinku tehty muualla? No totta kai se kuuluu, ihan varmasti. Kyllä siinä kuuluu semmoinen niinku bändillä palo. Se on se, mikä on niinku, mistä kaikki lähtee. Ihan kuin oltaisiin tehty ensimmäistä levyä, mutta meillä oli kuitenkin kaikki niin kuin se ammattitaito ja kokemus siinä mukana. Mitähän se kuuluu? Kyllä se vaan on se aika masterpiece, vaikka itse sanonkin. Et se on semmoinen levy, että jos mä kuolen nyt, mä täytin 27, niin mä voin kuolla hyvillä mielin. Sä olit ilmeisesti kirjoittelemassa sitä levyä siellä jo ennen kuin te sitten menitte sinne studioon.
niin mistä fiiliksistä niin kun sillä hetkellä, kun sä teit niitä biisejä, niin niin? No paljon siinä on ollut nyt jälkeenpäin sen on hiffannut ja sitten siellä studiossa, kun oli tekstiä valmiina ja lauluja ja muuta, alkoi silmät hikoilleen, kun kuunteli sit niinku niitä lopullisia, niin se oli semmoista tunteiden myllerrystä koko levytys, että mä jotenkin kävin niinku ihan siellä tosi mudissa ja sitten mä niinku jotenkin sieltä kampesin ylös ja se kampeaminen tapahtui kirjoittamalla itsestään ulos semmoisia asioita, mitä ei olisi niinku ikinä kuvitellutkaan, että pystyy. Ja paljon menneisyydestä semmoisia niin kuin esimerkiksi kariutuneita, menetettyjä ihmissuhteita. Sitähän se yleensä on, mistä ammentaa. Niin niistä tuli kirjoitettua ja huomasin, että ne on ollut niin kuin jotenkin palana tässä kurkussa ja rinnassa. Ja sitten ne vaan tuli. Sitten mä itse asiassa, kun mä kuuntelin sitä, ja varmasti moni tietää, että sulla on ollut kaikennäköistä vastoinkäymistä sun muuta elämässä, niin se selkeästi... Sen kuuli sieltä sun laulusta. Oot sä itse sitä mieltä, että se tuli tarpeeksi hyvin sitten myöskin sinne levylle siirrettiin? No kyllä se tuli. Kyllä se tuli, että meidän tuottaja Jimmy, joka on erittäin lahjakas niin kuin tuolla varsinkin niin kuin, no, ennen kaikkea kokonaisvaltaisena tuottajana ja Warren Riker, niin kuin, mutta ne halusi kaivaa musta laulajana. Niin kuin, mä löysin niinku uusia tapoja ilmaista itteeni laulajana, et miten mä käytän ääntäni ja niitä äänen värejä. Et niinku, se oli uusi, mitä mä opin itsestänikin. Jookaamisen mä oon löytänyt nyt sitten ja löysin levytyksen aikana. Tai itse asiassa viime kiertueella, mutta kun mä aloin harjoittaa sitä enemmän, niin mä huomasin, että mä saan käännettyä itsestäni niinku ihan sillä, että se on niinku uskomaton kuilu, mikä tuo niinku aukeaa. Ei tarvitse tiedäkö rääkyä, kun vastasyntyinen vauva. Vaikka sitäkin pitää välillä olla. Joo, mutta siis mä huomasin tosiaan myös sen, että sun ääni oli jotenkin todella paljon parantunut. Onko sä sitten jollain muullakin tavalla harjoittanut sitä ääntä? No, en mä periaatteessa. Lopetin röökin polton 4 vuotta sitten. Se paransi aika paljon. Et se oli se ensimmäinen askel, kun mä jotenkin aloin kelaa, että mulla on muutenkin ollut astmaa kaikkea. Sitten juokseminen ja semmoinen ylipäänsä, että se laulajalla... No, jos me otetaan läri tuosta kitaraa, kun soittaa, kun sillä katkee kieli, niin se voi vaihtaa kitaran kielen. Mutta sitten kun oma niin kun body instrumenttina, niin sit sitä pitää vähän huoltaakin sillä tavalla. Mä en niin kun muuten joogaa kauheasti kotona esimerkiksi. Joskus se auttaa myös stressiin ja kaikkeen niin kun suorituskykyyn, niin kuin tiedetään niin kun lähes aina. Mutta mä teen sitä aina ennen keikkaa, että mä oon ottanut semmoisen rutiinin. Mä en enää saa avaa ääntä kauheasti. Mun ei tarvitse, kun se jooga tekee sen mun puolesta. Mikä siinä on sitten siinä Amerikassa? Onko se ollut pikkupäästä lähtien tämä unelma? Totta kai se on. Sieltä tulee meidänkin juuret, kun katsot meidän bändiä, niin Aerosmith, Guns N' Roses, Skid Row, no Queen oli Briteistä, Elvis. Sieltähän kaikki tiet vievät Elvikseen. Se on oli Elvis-lippukin tuossa. Niin oli, se on ihan kunniaa. Sitä voi aina mennä silittelemään keikalla poskeleen hakee fiilistä. En mä tiedä, ehkä toi levytys siellä avasi vähän silmiä sillä lailla, että kaikki on oikeasti mahdollista. Siellä kiertää niin paljon paskemmatkin bändit, että miksi me ei voitais mennä sinne. Katsotaan nyt. Siihen on loppupeleissä sä teet helvetin hyvän levy, tai teet aina parhaas. Hyviä levyjä tulee paljon koko ajan. Mutta se on niin paljon jackestäkin. Siinä on 10% ehkä säkää ja sitten 50% on siitäkin, että minkälainen managementti ja keikkamyyjä sulla ja ihmiset ympärillä. Ja sitten se loput 50 on ehkä se, siitä levystä sitten. Mutta meillä on nyt ainakin hyvä video tuossa alla, ekalle sinkulle ja muuta. Joo, mä sitäkin katselin. Eikö se ole kuvattu siellä, hetkinen, mikä se nyt on? Se on kuvattu Venice Beach. Venice Beach, aivan. Itsekin olen siellä muutaman otteeseen käynyt. Mehän mennään nyt kuvaa uutta video. Mennään ensi viikolla tehdään se. Siis se tehdään Suomessa, mutta meillä on meillä on siinä referenssinä Guns N' Rosesin Sweet Child of Mine ja Bon Jovin Always. Eli mustavalkoinen video tulee ja sen verran voin paljastaa. Ja katsotaan nyt. Joku ihana mimmi sinne. No en mä tiedä, katsotaan nyt. Pärjättäisikö me bändillä tällä kertaa? Katsotaan, ehkä mä voisin olla se mimmi. Ei kai nyt se. No ei. Pääsitkö muuten katsomaan nyt tänä kesänähän suuri suosikkinne Guns N' Roseshan oli niin kuin Suomessa, niin...
mulla on hauska tarina tähän. Semmoinen, ne oli Suomessa ja meillä oli itsellä keikka Hämeenlinnassa, mutta mä yhden yhteisen, mulla on Axelilla on yhteinen tuttava, niin sit mä hoidin tota levyt, meidän uuden neoni heille ja bändi oli kovasti tikkailu, eli voi sanoa, että Guns N' Roses on fanimme. All right. Vielä tähän loppuun, niin tota, no sä nyt oot puhunut näistä sun idoleista, mutta jos saisit tehdä jonkun kanssa yhteistyötä, niin kuka se voisi muuten sitten olla? Et saa sanoa Guns N' Roses. Mutta ei, eikä saa sanoa haudan takaa. Saa sanoa haudan takaa. Kyllä se oli Freddie Mercury. Freddie Mercury, joo. Se olisi ehdottomasti. Hei kaikki pikku naskat. Siellä muuten alkoi tällä hetkellä juuri negatiiven treenit. Käydäänpäs kurkkaamassa. Suurin piirtein. Läppäri Flinch vetää tällä hetkellä. Tästä näkyy. Antti vetää jotain monivitamiinia. Joo. Superkipeydessä täytyy yrittää, että pystyisi venymään keikkaa. Niin. Vittu, tää muuttui siniseksi. Mitä vittua? Kato. Niin on muuten. What? Terveellinen meininki. Jännittääkö keikat vielä? Sopivasti, ei nyt eikä mulla jännittää eniten, jos me ollaan soittamassa vaikka Rovaniemellä, mistä mä oon kotosin, missä on kavereita ja tuttuja ja ollut säätä aina, että on kaikki laittaa listalle ja sukulaisia ja tollain. Ja sit toinen on just joku tommonen niinku Tammerfest tai Tampereen keikka. Onko teillä muuten mitään semmoista ennen keikkaa, mitään tämmösiä niinku rutiineja? Miten, niin. Varmaan toi, että levylaulaja joogaa kautta venyttelee kautta tekee jotain ihmeellisyyksiä, mistä mä en tajua mitään. Mä itse suosittelen sitä joogaa myös sulle, koska mä oon harrastanut joogaa monta vuotta ja hot joogaa myös. Niin se siitä on apua niinku kaikkeen. Joo. Sitä pilatesta tai joogaa, jos tekee. No mä en tiedä, onko niin. Siis sormet kuuluu olla kuitenkin varmaan. Soittaa mitä pikin. Joo. Eikä heti vaan kun on. Muutama minuutti. Jätäkää hyvin äijät.